puhdistus. Viro on maa, jossa ennen nukkumaan menoa täytyy piilottaa tietokone, muistio ja kirjeet, sillä aamulla voidaan ne pois ottaa. Viro on maa, jossa ennen nukkumaan menoa täytyy 2 kertaa tarkistaa, onko sovi lukossa, sillä aamulla joku voi seisoa eteisessä. Viro on maa, jossa sun kannattaa herätä aikaisin ja olla mahdollisimman yhteistyöhaluinen. Viro on maa, jossa yksityisyyden loukkaamattomuudella on 1 poikkeus. Sinut ja kotisi voidaan aina tutkia. Viro on maa, jossa runoista täytyy poistaa nimet ja maalauksista kasvot. Viro on kauhun maa. Ja se kauhu muistuttaa Jossif Stalinia. Sillä on harmaat viikset, löyhä kätenpuristus ja huolella silitetty puku. Kauhu on varoinen, eikä halua herättää epäilyjä. Sen takia sen ottanut naisen nimeltä Lovely. Kauhu on korrekti mies. Se ei kurista koskaan mustissa käsineissä, vaan aina valkoisissa. Ja sen korvat eivät näy missään. Se tietää kaiken, mitä tulee tapahtumaan. Etes sen, että yhtenä päivänä sitä ei enää pelätä. Sen takia se on kehittänyt mielensä mukaisen erityistilanteen ja ruvennut murehtimaan kansalaisten turvallisuudesta. Yöllä ennen nukkumaan menoa katsovat kauhu ja sen vaimo Lovely videoita pitätyksistä ja masturboivat. Välillä laittaa Lovely päälleen latekspuvun ja pieksee kauhun paljaan perseen veriseksi. Sitten se on sama väriä kuin sen menneisyys. Kauhu rakastaa kärsimyksiä. Siksi tarvitaan uunituoreita pitätyksiä, uunituoreita ahtisteluja, uunituoretta väkivaltaa. Kauhun ja hänen naisen seksuaalinen tyytytys riippuu siitä. Sen valta on kuin sen kyrpä. Se veltostuu ja siitä alkaa vettä valua. Se veltostuu, jos ei ole enää yhtään venäläistä, jota voisi kiusata mielipiteiden takia. Jos ei ole enää yhtään toisin ajattelijaa, jota voisi karkottaa maasta, yhtään kirjaa, jota voisi kieltää. Se veltostuu ja siitä alkaa vettä valua, jos ei ole enää ketään, jota voisi pitättää rajalla. Jos ei ole enää ketään, jolle voisi järjestää maahantulokiellon, yhtään suuta, jota voisi sulkea, ja nenäaukkoa, jota voisi tukkia. Se veltostuu ja siitä alkaa vettä valua, ja se vesi valuu kapon taloa päin, jos ei ole enää yhtään kotia, jota voisi etsiä, ketään, jota voisi käskeä keittiöön, jotta voisi rauhassa tutkia alusvaatelokero. Se veltostuu ja sitä alkaa vettä valua, ja se vesi valuu kapon taloa päin, jossa syntyy tulva. Ja se ei ole ketään, jota voisi syyttää maanpetoksesta, jos ei löyty enää yhtään Herman Simmiä tai pienempää vakoilijaa, yhtään lakia, jota voisi ankarammaksi tehdä. Se veltostuu ja siitä alkaa vettä valua, ja se vesi valuu kapon taloa päin, jossa syntyy tulva, joka pesee kaiken puhtaaksi. Sillä loputtomiin ei jaksa edes lateksiin puettu Lovely kauhua kiihdyttää. Vettä ei voi pelotella, sitä ei voi ottaa rajalla kiinni, ja se nauraa maahantulokiellolle. Se ei tarvitse mitään lupia, ja sitä ei voi laittaa selliin, vaikka se upottaisi virrallaan kenet tahansa, jopa kauhunkin.